Poi vittu to... Mä palaan tästä. Enpä taida. Ala! Kol... Vittu, mä olin yksi tö... Kerran vaan. Oho. Nyt ei häiritä, mä en niinku pitäs. Joo! Tu sä oot ihan niikeri. Sota. Oot sä pitänyt kellekään, että rajaut tänne. Niin 200 pumppusin tää... Mikä on? Ei... Tää haiku kun on put... Juu... Kaikki käyttää samaa nettiä. Tuolla saapuu vaan 200 yläpuolelle.